this place? Siinä voisi syytettä tulla, ja sit sinne voi tohon kivetä, ja sit voi olla henkilö. Ha-la-la! What's your stepson? Oh, sorry. Miten sä sanoo? Piste. Et varo, kun nää delikaatit laukarissa. Ai. Oh. Mä ajattelin, että toi on se grandpa. Paul. Grandfather? Oh my god, it I really is it. You. Mitä sä täällä teet? What do you mean, what am I doing here? I got lost just like you. Se on isästä tuli helinä keiju. But how is it here again? Miksi? Yeah, did you try to find me? En löytänyt tätä ikinä ulos. What? I mean, I just saw you a couple of days ago. Ei, olen ollut täällä 5 vuotta. This must be an illusion again. I know for a fact that I just saw you. Tietäjä. Who is tietäjä? Who is tietäjä? Se on varmaan Vainamoinen. Eiks Vainamoinen ollut tietäjä kanssa? But wait a second. If you have been here all the time, then how can you also be out in the real world? Ei, kun tää on joku verran. Oh, oh no! Lembo veisoi sen raadun ruumiin. It's one thing to believe in the supernatural in a place like this, but that sounds... Tietä ja tietä. No, I need to get back now. You can never come back. Se on varmaan se munaovi ehkä. Mm. No, no. Don't say that. I'm sorry. I need to go. Kato, kun mulla on teoria tästä. Sotkan muna. In his study. Kantele. Hang in there, Miranda. Elijah, I'm coming home. Coming home. Wonderful gardener, Grandpa. Viis tietäjä, I'll talk to your grandfather. Joo. Niin kato, jos kaikki ei tee, niin tuo riskejä. Tämä ei periaatteessa ole eteenpäin. Tai en tiedä. Mutta siis se mun teoria on se, että ajattele... Ei sun tarvitse pausella laittaa. Ei niin, mutta kun mä en pysty keskittämään. Niin se ajattele se, kato, kun on se kultainen muna, mitä se joutsen synnytti. Ja siitä tulee maailma. Niin se on sotkan muna. Niin. Sotkan muna. Meeka tohon noin, tossa on toi tommonen kiipeilyteline. Ja sinne alle eka. Me sinne alle eka. Mitä siellä on alle? Ei mitään. Mikä se on? Oh, mamma mia. Tykkäät sä näistä? Se on varmaan joku... Martin Defleck. Mutta täytyy kääntää noin toista päin missä. Ei. Nyt tulee Vainamoisen naama. Ei tuu. Mä luulen... Eikin se niin. Ne on haukia. Nääks? Hauki on kala. Niin on, niin on. Näetkö sä haujonkaan? Sitten se alempi. Tää on se kalapeli.
Muistaaksä? Joo. Joo. Eikö se oli ihan hyvä? Niin se oli ihan oikeempää, mutta se ei ole. Liian... Ei olekaan. Tää ei oo oikein. Nyt se on oikein. Sitten varmaan noi täytyis kääntää silleen hauille leukaluitse. Onks tää? On. On. Vai onkohan noin? Noin. Okei. Ja sitten ne on varmaan nää kaksi keskimmäistä jotenkin. Tolleen alaspäin. Kato, se hymyilee. Hymyilee. Kato nyt. Kato, me saatiin kanteleen kielet. Kantelee strings. Made of horse hair. Oho, aika värikäs. Rainbow horse. Niin. It must be a unicorn. Okei. Okay. Nyt me voidaan mennä snowdose. Okei, okay, okei, okay. Tänne. Näin. Oh, siinä on kantele. It's missing all the strings. Ei haittaa. Ei enää. Ei enää. Enää mä näen noita väriä. Sä voit laittaa sen pikkusytty. Noin. Ensimmäinen on punainen, punainen, vihreä, vihreä. Vihreä, keltainen, pinkki, vihreä, vihreä. Toi on. Onko se vihreä? Mun mielestä se on vihreä. Kaksi vihreät. Tyn, tyn, tyn. Niin. Mä tehtiin kannella kokeessa tää biisi. Rockstar makes no mistakes when playing the theater's country. Aika hurja. Aika pro. Kuule, mä oon noita kanteleita ennenkin sote. Niin, molemmat ollaan tehty yhdet. Kyllä. Mä oon kyllä miettinyt sitä, että nyt kun mä sain, mulla on toi lyyra, niin pystyisiköhän sillä tota niinku... Kattaaks mikä täällä on? Käydään kattoja. Täällä on joku Väinämöinen siellä. Eiku siis joku kiva Väinämöis sykkäri. Väinämöisen näköinen sykkäri. Miksi olen pimeä? Niin, niin tota, mietin, että saisikohan ne kielet, tiedätkö, samalla jutulla käännetty. Oh my god! Hauki leukaluu. Hauki leukaluu. Hauu, siis Lempo leukaluu. Sulla on naa, ei oka. Sulla on naama, ei oka. Lempo käynyt leukaluissa. Mä, onks tää Lempo vai semmonen... pohjanahka. No, Lempo se sano. Onko sinulla jotain minulle? Jos ei, niin miksei? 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 Ei ole. Mä en saanut tuollaisen hieno joku sulka tai auki. Siis mä katsoin, että toi oli joku, mutta ei se ollutkaan. Linnun kakkaa. Must be linnun kaka. Pitäisikö sit astua noille isoisän kasveille? Isoi. Aijaa. Vähän kakaan. Ei ne muuten enää pääse. Portaisiin. Mitä hittoa? Rauhoitu. Kauhean kun mun massu puhuu. Ja hyppää yli. Oho. Anteeksi isoisä. Olin kyllä. Isoisä. Olen pahoillani. Mut tossa on. Niin. Käydäks... Jopa tuot pääsee varmaan pois. Näyttää ainakin. Kauko toi on vaan tommonen yläosa. Eiks niin? Musta näyttää, että toikin on joku käytävä johonkin, mut voidaan me mennä. Eiks toi näytä, että ois toppaa? Niin, mut kun siellä oli tommonen vihreä valo. Niin. Niin, ja tuolla on tollanen ylä... Kato my god. Eiks toi näytä ihan reitiltä? Niin, pääsisikö tonne? Niin, saatiinks me täällä nyt joku auki, kun me astettiin soittaa oikein? Kyllä mä luulen. Oi, miten pitkällä menemme. Aika... Uha, hei. Ei oo ketä. Eli siis me varmaan avattiin toi valo, mikä tuolla on. Niin.
Mennään tossa. Tonne ei pääse. Valoa kohti! Ai! Oh my god. Okei, okay, tietää. Okei, kuvioita ja... Tähtikuvioita. Täytyy löytää joku tietty varmaan. Otava! Otava ei näy. Mikä mökki? Mennään sinne katsoa vaikka. Otavan galle. Siellä on varmaan se joku. Häh? Mitä sä teet? Ne syttyy ne valot sinne. Katso hauen leukaa luita. Toveri, toi on kaatunut. Toveri. Kuksia! Kuksia. Onko tää se, joka näitä tekee? Ehkä. Eläpuremmon. Ilmarinen. Lempo. For some of Allah, God of love fertility, for others devil. People have perceived Lempo differently through the ages. But for those who can't remember, and for those who have seen the birth of the world, a god of destruction and chaos. A strong conjurer, my worst enemy. Mä luulin, että se kirjoitti Lempo. This realm. Metsänpeitto is partly a spell of Lempo. Or it has become one. Something that already was and something that was created. It's a hard travel in and out, but not impossible. There are gods stronger than it who will have their blah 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 blah. The time, the place, and the people trapped here will wither, melting into a living level of existence where everything is connected. Somehow it fascinates me, the whole beauty of it. But I must be careful of how much time I spend here. I also have my duties. Kirjoja. Beautiful kirjoja. Hello? Koreja. Kato nyt vähän enemmän siellä. Mitä? Ei täällä ole oikein. Okei. Senkin sille. Pelkää, että tää puree mua. Eikä pure. Clearly, it at the least was mewling at some point, now seems harmless. A mewling is born from a womb of an unwanting mother and killed soon after. Miksi käytetään sanaa mewling? Miksi ei ole vaikka joku... Näitä on kuitenkin suomalaisiakin versioita periaatteessa tälle näin. Ihtiriekkoja, liekkiöjä näitä. Evil spirit in a rare realm of betrayal, all world's mother, one should be careful around this. Klik! Tää on semmonen Vava Voldemort! Vava Voldemort. Siitä on tehty kuka tommonen. Otetaan se. Vava Voldemort. Vava Voldemort. Miksi sillä on tommoset hevosen jalat? Mä tiiin. Ehkä ne on tehty hauen leukaa luista. Hieno kukka sulla kasvaa tuolla päässä. Mukaan Wee! Vaan. Mä tiedän, kun selällä on breakdance. Ei saa kiusata. Okei. Okei, okay, tapahtuuko jotain leukaa? Musta tuntuu, että tässä on tää tämmönen, mikä sit aukeaa, kun me ollaan tehty toi Constellation. Constellation? Aina toi oli kahvanaru. Yeah. Noniin. Okei. Okay. Constellation! Tossa on niinku jotain tommosia niinku reunakuvioita. Mitä sit tapahtuu, jos klikkaa? Se aktivoituu. Eli tää, mitä mä katson tästä, niin mun pitää katsoa, että siihen kuuluu vaikka toi. Okei. Okay. Missä on harakan varpaita? Ei oo harakan varpaita. Harakan varpas ei kuulu. Sä jatkat tonne tuolla. Ei harakan varpaat noinkaan. Sitten on tommonen ihminen, joka on silleen ihminen. Sitten on tommonen kompastuva ihminen ja kaatuva ihminen. Ja sitten taas nyt harakan varpaat. Pailaava ihminen. Ja... Mutta on näitä samoin. Pailaavia ihmisiä. Sen pari. Niin, ne voi olla tuolle vähän niinku nurinpäinkin. Mitä tapahtuu, kun sä sytytät tuosta tommosen valon? Näkyykö se niinku jossain? Näkyy tossa. Onni. Entä jos on kaikki vaan sytyttää? Tai siis Jonista täytyy joku kuvio varmaan saada. Ja, mutta sytytetään eka kaikki ja sitten me voidaan katsoa. Okei. Okay.
tällaiset hassut jalat. Toi ainakin on. Tää? Mun mielestä joo. Kato ku, eikö se oo to... Ei. Onks... Ei. Ei se oo toi. Ei ollu sama kaveri. Okei. Okay. Missä joka koo on tonne lähikkä? No mut siis... Olisiko toi ukko? Noissa harakan varvas näitä kuvioita ei oo. Ehkä. Mutta kun ei tossa oo semmoista kolmeen niin lähekkään toisiin. Vaikka on tommonen vähän niinku kaari kyllä, mutta... Oisko tää? Ehkä se vois olla. Tai sit jos tästä löytyis peilattu. No mut kokeile tuolta noita juttuja ja... Tää pois. Sit tota... Ouch. Kirkas. Se mulla jotakin mobiiliskin onnistumisprosentti niin hurja, että se, sillä ei joo. Joo. Sit sä klikkaat ja sit saat se, noin. Jää. Ole hyvä. Onks noin oikeet tähtikuviot? En kyllä osaa sanoa. Ei ainakaan itselle tuu mieleen. Tai sit ne on joku. Kannelma. Kannelmakin. Täytyykö noista saada yksi, vai täytyykö saada näin? I see you. Mä en. Se on toi, kato toi kaatuva ukko tuolla. Niin sen käsi on nyt toi. Okei. Okay. Eli me tarvitaan tota tommonen... Yksi. Vitkulla selkäranka. Joo. Ei tämä vaan. Mitä se? Joo. Onko se noin ei, pitkä? Ei. Mut tosin yhtä paljon tähtiä. Yksi, kaksi. Niin on. Okei, hyvä. Sitten me tarvitaan tommonen, se on varmaan tää jalka. Ja sitten me tarvitaan tommonen käsi tonne alas. Tommonen pikku L. Onks tää pikku L? Menisikö se? Joo. Ehkä. Ei tää kyllä ollu ihan pikkuja. Ei oo. Siinä. Ei. On se. Tää. Se näyttää pikkuja. Kato näin se menee. Kato näin se menee. Kato munaa. Saatkin munan palaa. Mut tääkään ei taida olla niinku... Siltikin toi tapu. Asoi. How do we get there? Nyt se on se... Mitä mä... Tosta. It's so bright! Meidän täytyy mennä alas. Älä, nyt sä menit sinne munalle. Nyt sä menit sinne munalle. Ui. Hyvä kyllä tämmönen random. Tissä! Niin. Täällä ei näy. No mut siis sen hahmotti, niinku itekin alkoi hahmottaa sitä paremmin, kun ei tiiäks koskenut ohjaimeen. Katsotaan niinku silleen niinku tälleen näin, niinku sivusta katsoen. Backseat gamerin. Backseat gamer. Nyt mä päästiin päästiin sit lempon kolosta. Okei. Mihinhän meidän pitää sit mennä? I had clearly made the forest angry. I was getting close. Ehkä me palataan sen munaa sit varmaan. I was no longer just a player.
I was angry too. I was angry too. Angry. Laittaa noin paljon haisuleita. Indeed. Älä vaan käänny ympäri. Ne on ihan sikanopeita. Tulikohan siitä Aliceista muuten toi haisuli? Kato oikein. Onks mä menossa oikeeseen suuntaan? On, mutta tästä tulee kohti toksia. Joo. Hyvin niitä. Ei saa olla. No niin. Nyt voit kääntyä ympäri. Hyvä. Ja sit luola. Voit myös tallentaa tossa niin kuin mä ajattelin, että mä tallennan pikaan. Hyvä. Sit sinne tonne vasemmalle alas. Vasemmalle. Kato, niin, kato kun tää ei oo se. No. Ei hätää, ei hätää. Nyt on hätää! Ajattelin, jos ne tulee tohon sitten kattoo sun. Älä haisuli! Hyvä, että toinen meistä muistaa tän reitin. Joo. Joo. Miksi toi ääni jatkuu? Niin saattaa kulkea sun perässä. Onko se vaan tämmönen niin ambiensa nyt? Siis ängi. Ei. Mä luulen, että me ollaan nyt viimeisillä metreillä kyllä tässä. Niin, mut kun ei sulla varmaan kaikkea munaa. Ei oo kaikkea munaa. Mistä me yksi munapala saadaan? Ja mä en kyllä muista, mistä kaikkialla meissä ollaan saatu. Ja sit kato, ei hätää, kun sä juokset sinne isoisän luolaan, niin siellä on se... Isoisää. Tää se... merkki. Mun käsi on hikinen. Sinne ei lempo pääse. Sinne ei lempo pääse. Ilmatar, ei lempo. Ilmatar meitä puolustaa. Yeah. Moi, miten jännittävää. Yli, haisu. Haisulit tulee. Niin. Haisulit ei. Isoisä, mikä tämä koodi on? Niin. True. No mut me eka laittaa se, että jos on sit silleen, että minä olen koodimies. Minä olen Pauli ja keksin koodin äsken. Niin. Blums. Pauli! No, hän sanoo jotain. Yksi pala puu. Mistä me se löydetään? Ollaanko me missattu sit joku nuo?
Yritäkö mä? Ei tarvii. Ota mä mihin. Kuule, ei tarvii. Mutta olisi kiva tietää, mistä tulee. Niin. The last piece! The last piece. Last piece! No niin, nyt mennään ove. Let's go. Ove. Let's go. Otetaan kompassit pois. No, kyllähän se oli. Open. Let's get that door. Sillä lait varmaan tuolla laatikossa. Millä se sit tuli? Niin. Onks vaikee? Voitko hyppää siihen? Pauli. Paulin kengät kastuu taivaalla vastaan päivälle. Hyvä. Viimeinen palanen vene. Okei. Ja? Tästä painaa nyt. Apua. Apua.